No niin, katsotaanpas mikä siinä on nyt. Paljonko? 112 on nyt. No niin, hyvin menee. Siitä ajakkaa vaan alle läpi asti, aja vaan. Katsotaan, että ne, hei, läskit takapoksilta pois. Pitää olla auton sisällä. Keittomies siinä. Mies ottanut vähän keittoa. ...112 menee. Vieläkö tarvitaan jotain uusinta tarkistuksia? No niin, ja sitten pakilla sitten takaisin päin siitä. Arvotaan seuraava vaihe. No niin, kaikki paksit pöydät kyytiin. Auton kyytiin siis. Kannattaa pissiä, jos on pissittää. Kane ei mää päälle. Ei päässyt päälle, vaikka mieli teki. 110 on nyt lasissa jo. Siitä ruppee hipuja ottamaan jo vähän. No eiköhän sovita, että se on 110, niin se on silloin siinä.